Nyt olisi tiukka skaba kyseessä. Nämä uudet Blacklist Boy-paidat on vihdoin viimein tullut. Ja ne, ketkä on tämän tilannut, ne saa sen ensi tilassa. Nimittäin nämä lähtee heti maanantaina postiin. Ja tosiaan meillä on tämän näköistä T-paitaa. Ja samalla printillä olevaa hupparia tarjolla osoitteessa shop.pomper.fi. Ja tästä alta löytyy tarkempi linkki. Ja tehdään semmonen homma vielä, että kaikkien viikon sisällä tilauksen tehneiden kesken, niin arvotaan yksi Blacklist Boy-kyyditys ihan tän syksyn aikana. Joten osallistu heti ja tilaa omas tällä viikolla. Moi! Voi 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 voi. Jotenkin keinuu tässä kun... Ei oo helppoa. Ei oo, ei tosiaan oo helppoa. Mitähän vittua? Moi moi! Tervetuloa tsiikaan taas uutta videoa. Tänään mentäis jälleen Blacklist Boykin parissa ja käydään vähän kattoo, että millaisia haasteita meillä oli sen kanssa tossa ennen kuin piti Street Weekille lähteä, minne ikävä kyllä ei päästy, niin kuin aika moni varmaan tietää. Ja sen jälkeen vuorossa olikin meillä sitten toi Hyvinkään Street Slide katukahinat, legendaarinen katukisa. Taisi olla 26. kerta, kun se järjestettiin. Että on aika pitkät perinteet kisalla, joka järjestetään vain kerran vuodessa. Ja täällä tosiaan oli tarkoitus ajaa Blacklist-sarjaa lajitteluajojen yhteydessä. Vetää listavetoja ja sitten kun alkaa pudotusajot, niin siirrytään ajaa sitten ihan itse kisaa. Ja siellä osallistuttiin luokkaan 1/8, eli 8 maili raseluokka, missä nyt on periaatteessa nämä kaikista rajummat laitteet mukana. Mut tervetuloa mukaan tsiikaan videoon, niin näette vähän mitä on tapahtunut. Näkyykö se leijä tuolla kohtaa? Sulla just tossa, näetkö se tossa ykkönen? Näkyy. Pannaan vähän tänne päin. No. Niille, ketkä ei ole ihan perillä mitä on tapahtunut, niin olimme tosiaan Street Weekille täysillä menossa, kunnes tuli fataali epäonni ja accidentti moottorin osalta, kun kylmäkäynnistyksestä jostain edelleen tietämättömästä syystä kävi sille, että meni kaksi työtankoa poikki ja totta kai toinen niistä työtankon palasista niin meni nokka-akseliin ja lohkoväliin, jolloin auto sammu. Ja minä, Urpo, luulin tietysti, että se vaan sammu, kun se oli kylmä se moottori, ja yritin käynnistää uudestaan, jolloin kävi sillä lailla, että yläkerta kun oli jumissa, niin alakerta pyörähti startin avulla ja jakoremmi sitten pyörähti siinä väkisin sillä tavoin, että siitä lähti hampaat. Kautta todennäköisesti nyt meni jakokin sitten sekaisin ja saatiin vähän niinku pari venttiiliä solmuun. Mutta tilanne oli tosiaan se, että hirveellä kiireellä nyt sitten pantiin osia tilaukseen ympäri maailmaa pikana tulemaan ja yllättäen nyt meidän tuurilla maksettiin kyllä pikarahtia, mutta eihän ne sieltä tullutkaan, että yllättäen ne ei oikein tullut kiinni ja parissa päivässä luvatut osat niin menikin siihen, että niitä odotettiin 2 viikkoa. Ja tää taas tarkoitti sitä, että lopputulema oli se, että ihan edellisenä iltana päästiin vasta niinku ruuvaamaan, tai edellisenä iltana päästiin aloittaa ruuvaaminen Street Weekin kohden. Ja tätä ennen oli vielä sitten muitakin ongelmia, mitä ei saatu siinä ratkottua, ja kaikki tavallaan niin kuin valmistelut, pakkaamiset sun muut oli vielä ihan vaiheessa Street Weekin osalta, mutta tarkoitus oli tosiaan päästä perjantain lauttaa
mutta tota, kuten tuossa videolla nyt huomataan ja nähdään, niin yritys oli kova, mutta lopputulos oli nyt sitten ikävä kyllä sellainen, että auto kävi ihan päin peetä, ei pysynyt käynnissä ja hytkys ja ryskys ja huomasi, että se ei niinku mitenkään käy niinku pitäisi. Ja kaikista pahin viimeinen niitti oli sitten se, että sieltä rupesi tulemaan metallista naputusta, jolloin tultiin siihen tulokseen. Ihan ei tarvinnut edes keskenään puhua. Oikeastaan oli jo aamuyötä, aamuyö pikkutunnit, niin tota, se oli siinä, että kamelin selkä katkesi siinä ja hanskat lyötiin tiskiin ja jouduttiin tota, tekemään se päätös, että Street Weekille ei kerätä lähteä eikä pysty lähteä tommosella ei toimivalla autolla. Kokeillaanko? Joo. No mä sanoin, että joka kertahan on niinku, kun on ollut imari irti, niin ne on ruvennut kiukuttelemaan. Toi tota... Onks se niitä sytkähommat on periaatteessa ja kaikki? Mun käsityksen mukaan. Jos ei se toimi, niin sit se on rikki. Mitä nyt tapahtuu? Joku on ihan vittu vinkura. Toi pyöri jotenkin tää damperi ihan vinkura. Pyöri täällä, kun saa hyytypirot. Mä en tiedä mitä pyöri on, kun on valmis ammuttaa. Ota tuo lakki, jotta me... Eikö se sitten se lähtee? Juu, sit se lähtee. Noniin. Joo, mä pyörän. Vielä. Joo, se vispaa, se ei ole nyt paikka. Joku muu saa avaksi. Millipeli. Tää on vinkurassa, tää on koko paska. Mikä toki tää... Jotenkin keinuu tässä ku... Sanotaan mitä, mikä boksattaa ja mihin, mitä lentää ja missä. Kato ettei ne suuttimet kuset sieltä. Joo. Kato jo ennen paikkaa. Ettei ne vuoda pensaa sinne. Onko se kuivana paikka? Ei täällä ole mitään. Näyttää, ettei ole vielä puolipäristön painetta kaan. Siitä vaan. Okei, katsotaan. Yksi, kaksi, kolme. Oliko se jostain paskoa? Mitä? Miten se viippas vielä? Näin se. Ei vaan. Joo, sitten anna mennä vaan. Joo. Kävi ainakin kaikilla tähän asti. Eikö se kuulunut vasta sammutuksesta? Niin, ei, mä sammutin. Niin kuin, et mä kuullut mitään jo. Joo, mun mielestä ei käy niin sytkä, niin kuin kävi ihan miten sattuu. No sitten mä en tiedä, kun kävi ainakin joka pytyllä. Joo, mutta... Lämpötilasta. Kyllä. Mutta vettinin välyksetkään ei ole kohdallaan. Kun... Kyllä. Kyllä. No, tämä johti siihen, että Sami otti äkkilähdön kavereiden kanssa Puolaan, lähti jonnekin tota, turistireissulle tsiikaamaan Auschwitzia ja muu ryhmä päätti sitten tota, ottaa kanssa niinku vähän hermolepoa ja lähdettiin sitten luiskalla tonne American Beautyin Haapsaluun Viron puolelle. Mutta tän jälkeen tosiaan sitten kun saatiin vähän etäisyyttä hommiin ja tultiin takaisin sitten auton ääreen, niin ruvettiin huomaamaan, että kaiken näköisiä pikkuhosumis- ja väsymismokia oltiin tehty. Siellä oli triggeripyörä oli ensinnäkin asetettu väärin.
väärään asentoon. Ja meillä oli ollut ennakkoon 50. Onneksi mitään ei mennyt rikki, mutta ei ihme, että auto kävi vähän huonosti. Ja tämän lisäksi oli sitten venakoneisto oli myös oli tietoinen, että kun ne asetettiin sinne, että sinne jätettiin riittävästi välystä, mutta siellä oli tosi paljon välystä, mikä tuotti myöskin aikamoisen niin kuin rapinan. Ja nyt päästiin lämminkäyttämään mottia säädettyyn ja sitten välykset kohdalleen, niin rapinat loppu. Mutta sitten tämä mystinen metallinen naputusääni tuli jälleen, mikä oli jo silleen, että ei jumakauta, tässä ei niin kuin mitään järkeä. Mutta siinä nyt onneksi, kun oli vähän pirteempänä ja ajatus mukana, niin huomattiin sellainen juttu, että hetkonen, että se äänihän tuntuu kaikuvan toiselta puolelta autoa. Ja hetken ihmettelyn jälkeen olikin ilo todeta, että perhana meillä oli auto nosturilla, ei korkealla, mutta sen verran renkaat oli ilmassa. Vaikka auto on vapaalla käynnissä, niin takapyörät lähtee kuitenkin pikkuhiljaa se pyörimään itsestään, että sen verran se tiukkaa se turbiini ja aski, jolloin tapahtui se, että ääni tulikin takata ja jostain syystä oli päässyt näin, että kuskipuoleinen takajarru satulan bräketti laippa, mikä tulee banjoon kiinni, niin sieltä oli yksi pultti päässyt lähteä aukeamaan ja tämä pultti otti sitten kiinni yhteen vannepultin studin kantaan, mikä oli pikkasen muutaman milli korkeampi kuin muut. Ja tää oli se ääni, mikä sieltä tuli aina sit pikkuhiljaa ja kun vauhti kiihtyi, niin se koveni. Eli aika koominen juttu näin jälkeenpäin, mutta toisaalta taas sitten, että jos olisi lähdetty suoraan ajamaan, niin se oli niin hiljainen ääni, että sitä ei välttämättä olisi ajaessa heti huomannut, kunnes olisi käynyt niin, että se olisi kunnolla narahtanut kiinni tai mennyt joku poikki. Eli periaatteessa tässä oli kans vähän nyt onni onnettomuudessa kuitenkin. No niin, nyt on tuo MSD-trikkeripyörä käännetty toiseen asentoon ja todennäköisesti siihen oikeaan. Oho. Pakko sanoa, että taas vähän jännittää. Kuitenkin kaiken näköistä pikku probleemaa ollut. Rupee luotto katoa. Se on paska on. Sen takia nyt mennään nää. Katuajotestiveto vetää. Nää miten Peli pörkki. Jeba jeba, päästiin just tähän Riihimäelle yhdelle Blacklist Buikin yhteistyökumppaneiden yrityksen edustalle. Luvattiin tulla kesällä moikkaamaan ja ajamalla ja näin nyt tehtiin. Tossa meillä on jotain, on sikakuuma keli, joo öljypaineet tossa pysyy aika alhaalla, mutta niin se oli vähän silloin Ruotsissakin, että niille ei vaan oikein voi mitään, mutta semmonen joku tuolla on varmaan rajoitus nyt päällä, sitä pitää päästä tutkimaan, ei vaan mitään läppäreitä nyt mukana. Niin, että alle 2 tonnin auto toimii ihan hyvin, mutta kun kerros meillä oli 2 tonnia, niin sitten rupeaa tulee jonkinnäköinen rajoiti päälle. Ja en tietysti vaan tässä kohtaa ole vielä selvinnyt, että mikä siellä nyt rajoittaa ja ennen kuin saa läppäri tuohon kiinni, niin on vaikea sanoa. Mutta
täällä nyt ollaan. Seppo lähti hienolla novalla niin tuohon backupiksi. Täällä nyt ollaan. No. Oliko ongelmia? Tuossa meillä vähän, siellä on nyt joku rajoitin päällä, eikä läppäri mukana. Se tekee nyt sen, että 2 tonnin jälkeen niin ei anna kiertää tavallaan, että se haluaa sitä niinku laskea. Niin, se on nyt niinku sisäajomoodi. Se on jo sisäajomoodi, nimenomaan. Jes, jes. Eli nyt käännettiin noin lambdat ristiin. Ja katsotaan, että josko siinä olisi ollut toi syy ja seuraus. Meillä oli peli iskussa ja ei muuta kuin kohti Hyvinkää Street Slidea. Moi moi! Miten menee? Ai je, tää on oikein tässä, tää palellisa. No niin, aika tommonen kalsahaloinen keli. Eli ajetaan samalla kuin viime vuonna, eli tämä 1.8 maaliluokka ajaa erikseen lajittelua ja loput ajaa sekaisin niin kuin ennenkin. Otetaan aina johonkin väliin se 1.8, silleen me pysäytetään line-up ja otetaan 1.8 autot tuosta edestä ajaa kierros ja sen jälkeen homma jatkuu. Näissä muissa luokissahan meillä, jos ei nyt joku ole sitä kuullut, niin on tuo 10 sekunnin raja, että sitä ei saa niin kuin alittaa millään vehkeellä. Jos alittaa, niin sitten homma loppuu niinku siihen. Katso päävirra. Peli laukkas heti ensimmäisellä vedolla. Näppärästi 6-0 ajan. Erittäin matalilla lähtökierroksella liukkalla radalla. Ja tästä aloitti aikamoinen ilotulitus sitten. Ja oli kyllä... Tai on kyllä pakko sanoa, että teki kyllä hyvää. Ja oli vähän niinku... laastaria henkisille haavoille.
Siellä oli yli kilo painetta vedon aikaa, mutta ei lähde, se oli vielä vähän niin kuin aikaisemmin. Okei, okay, joo. Niin seiso vaan siinä. Joo, täytyy seistä vaan pidempään. Joo, sinne vaan. Se varo panna tulille kohta autotille. Pitovaikeuksia äänestä päätellä. No niin, äkkiä auki. Joo. Ihan vittu tuhottaa. Pannaan tästä tulille, kun katsotaan lähteä. Thank you.
vittua. Kakkonen ja hopeaa Great Grand National 85, Janne Uskali. Ja ykkönen ja 700 sarjan mestari vuonna 2023 Sovinovalla Kimmo Hovi. Vielä kattaa yhteen ja päätävartiaan tässä 700 sarjan arvokkaan kallimme. Kiitoksia kaikille kilpailijoille, arvoiselle yleisölle. MMC kiittää.